Onko musta lääkäri? Eli pääsenkö mä meidän viikon tentin läpi? Toisiksi viimeinen opiskeluviikko, viimeinen tentti viikon päästä. Ja miettikää, sit mä valmistun. Meillä ei ole siis mitään loppukoetta Kuopiossa, vaan tää on ihan normaali kurssi ja mulla tää viimeinen kurssi on syöpätautien kurssi. Meillä on 5 päivää opetusta sairaalalla ja sitten 5. päivänä on jo tentti. Eli tänään on maanantai ja perjantaina on tentti. Aikaa ei ole siis paljon ja sen takia mä opiskelinkin pari tuntia jo ennen opetuksen alkamista tänään. Koulupäivä on nyt ohi, kotivaatteet vaihettu ja nyt tulee pientä opiskeluherkkua, uutta Outlin matsa mansikka juomaa. Ja sen lisäksi mulla on pätkispatukka, koska siis mähän on niin kuin maailman suurin itseni palkitsija herkuilla opiskelusta. No nyt mä siivoon täältä mun värityskirjat pois. Mä väritän ja kuuntelen äänikirjoja, koska olen hieman stressaantunut tästä lääkärin ammatista, niin tää on niin kuin asia, milloin mä saan ajatukset pois ja pystyn tekemään jotain rentouttavaa asiaa. Voin suositella. Mä muuten ennen tämän kurssin alkua kokeilin 2 eri tekoälyopiskelusovellusta teidän vinkistä. Mutta kuten näette, täällä on GoodNotesiin tehtyjä ajatuskarttoja. Tuolla taustalla on oppikirja ja sitten mä katson luentotallenteita nopeutetulla ja meen tällä vanhaksi ja hyväksi todetulla taktiikalla. Koska mä totesin niitä sovelluksia testatessa, että koska mulla on aika paljon pohjatietoa tästä aiheesta, niin ainakaan mä en saanut heti valjastettua niitä opiskelusovelluksia sellaisiksi, että mä oikeasti voisin niin kuin syventää mun osaamista ja niin kuin opiskella silleen lääketiedettä, kun se ei ole ihan yksinkertainen asia. Se sopisi ehkä sellaisiin kursseihin, missä pitää opetella silleen haukion kalatyyppisesti, vaikka prekliinikassa tai farmakologiaa tai mikrobiilsaa. Joten jos mä oon 7 vuotta selvinnyt kaikista tenteistä mun perinteisillä opiskelumetodeilla, niin käytetään niitä nyttenkin. Tänään on opiskeltu rintasyöpä ja kolorektaalisyöpä. Tämä kurssi on niinku siitä kiva, että tavallaan nämä sairaudethan on niinku tuttuja, koska ne on tullut jo muissa kursseissa, koska täytyyhän meidän osata niinku diagnosoida ja löytää nämä, mutta sitten nyt käydään niinku enemmän hoitoa. Että on todellakin sellainen asia, että nämä asiat ei ole niinku täysin uusia. Mutta nyt mä lähden käyttämään koiria ulkona ja katsotaan, jaksanko mä opiskella näin illalla. Lähdetäänkö ulos? Mä ajattelin kuvata nyt joka päivältä, kun mä luen tuohon tenttiin videon, niin saatte vielä 5 viimeistä opiskeluvideota.